Niin, sekin. Mutta ei myöskään, siis on sillä niin ihan hirveätä raivia pitää. Niin. Et siis, että kyllä mä olin biisi loppuun, että kyllä siinä käy vähän niin kuin saa sanoa tepastelleen. Ei vaan sillä lailla, että semmoista ei ole. Mä vähän, että samaa. Pititellä vähän tavallista useammin. Mitä? Jos varmaan pititellä vähän tavallista useammin, jos se menee nauhoille. Niin onko sillä väliä? Tai kattoo ainakin vähän tarkemmin. Kyllä mä oon katoin yleensä. Kyllä, mä oon monen biisi. Mä oon katoin joku kaksi kertaa kertaa. Meneekö Mikko pikkusisko? Olen ainakin rehellinen. Kyllä siis. Eihän mun tarvi sinne soittaa. Mä katson siis semmosiin kuulissa. Pommi, kun halutaan sen. Saa vaivaa syntymään, sen et vaikka
Kopp, ruotaisen kerran.